ei voi sanoa sitä, ettenkö mä ollenkaan pelkäisi epäonnistumista. Jos sais semmosen niinku EM-halleissa sai semmosen juoksun sais osumaan tänne ulkoradoille, niin se vastaisi varmaan just sitä suurin piirtein 3.38. Mulla nuorena todettiin koivu- ja heinäallergia. Ei mitään ihan hirveän pahoja allergioita, mutta sitten siinä alkoi kuitenkin juoksun puolella tulemaan semmoista. Siinä ne rupesi sitten haittaamaan ne allergiat. Niinpä sitten sinne aloitettiin 3 vuoden siedätyshoito. Nyt sitten se on hoidettu ja noi allergiat pitäisi olla silleen paremmin hallussa vielä. Mutta kuitenkin tässä niinku otetaan aina välillä nämä allergiat kuitenkin huomioon tässä harjoittelussa, että nytkin kun tuli noin pari lämmintä päivää ja noi koivun siitepölyarvot meni silleen niin kuin 0–100 aika niin kuin saman tien, niin tässä nyt sitten tultiin varmuuden vuoksi vetämään sisälle vähän silleen niin kuin varman päälle. Täällä olisi vähän vähemmän sitä siitepölyä täällä sisällä, niin sitten jatketaan tuolla pihalla sitten se lopputreeni, mutta tää niin pidemmät vedot täällä aika. Varasin tätä pääkaupunkiseudun päästä sitten ton koronatestin, missä pitää käydä ennen reissuun lähtemistä. Ja mä nyt tossa ajoin parran ja mua vähän yllytettiin ja ehkä vähän painostettiinkin jättämään pelkät viikset naamaan. Ja ei oo edes Movember, niin se ei mene senkään piikkiin. Niin tervetuloa tässä nyt sitten tää Jiirinen vlogiin viiksillä. Outside the grid, it's all for sure. You didn't know. I wonder what it meant to be. If I let go and let it flow, I think there's more. Huomenta. Eilen nukkumaan mennessä ei ollut vielä tullut koronatestin tuloksia ja kieltämättä vähän jännitti, että jos ei niitä tuu, niin siinä tulee vähän kiire ennen tätä lentoon lähteä, mutta oli ne tullut, niin pääsee lähtemäänkin. Lentoja oli saatavilla silleen, että lennettiin tänne tässä nyt keskiviikkona jo tänne Saksaan, vaikka perjantaina vasta on sitten startti, eli huomenna täällä vaan sitten ollaan täällä Saksassa sitten, mikä nyt toisaalta on silleen ihan hyväkin juttu niin kuin avaustreenien sun muun puolesta silleen, vaikka onhan tää nyt vähän silleen, kun tossakin oli vielä aamulento, niin tää on tää koko keskiviikkopäiväkin täällä vielä silleen oleiluisesti täällä hotellilla, mutta sen verran aikaisin tosiaan tultiin, että tämä hotelli on vielä aika tyhjä. Vaikuttaa siltä, että täällä ei ole muita kuin minä, Lotta ja Nea nyt, mutta löysin tämän reissun starttiviivan. Ihan hienon näköinen kenttä. Tässä kun menee enää katsomaan tässä kokonaan ympärillä, niin tulee semmonen stadion fiilis tästä, vaikka ei nyt mikään jättiareena olekaan. Do you just feel like there is no just left to see? Do you just wanna to rewriting down your script? It's all for sure. Lähdetään käymään tuolla kentällä taas, niin saa tehtyä ton avaustreeni huomiseen kisaan. Let go, let it flow. I think there's more in me. Joo, juoksu pyörii silleen ihan hyvin, mutta ei nyt mitään ihan lentoa tuo askel ole, mutta ehkä ihan hyvä, ettei vielä näissä avausvedoissa sitten ole vielä ihan sitä kaikkein kepeintä askelta, että säästään sitten huomiselle. Siinä on mun startissa, mä oon nyt siinä niin tilastoissa 4. kovin. Siinä on 1.336 meniä ja sitten 2.338 meniä. Sitten siinä mun perässäkin on aika tasaisesti porukkaa. Mä luulen, että tossa tulee kyllä hyvä kisa. Täällä tosiaan tää aamu on ollut aika tuulinen. Toivotaan, että se iltaan mennessä vähän niin
tyyntyy. Kestävyysjuoksussa on silleen, että oikeastaan mitä tyynempää on, niin sitä parempi se on sitä kisaa varten, koska kuitenkin kun rataa kiertää, niin jos jostain suuntaan tuulee, niin se on jossain suuntaan sitten myös vastainen. Kuuntelen vielä ihan nopea jonkun sopivan tsemppibiisin tähän ja sitten lähden verkkaamaan, niin tästä hyvää tulee. Ihan semmonen hyvä fiilis on kyllä lähteä kisaamaan, semmonen sopivan ehkä, en tiedä luottavainen onko oikea sana, mutta ei oo semmonen niinku, jännitys ei oo semmoista niinku ahistavaa jännitystä. Okei, se oli siinä. Ihan ok kauden avaus. Olisin ehkä halunnut aloittaa semmosella vähän kovemmalla, joku 4-2 tai 4-1 olisi ollut oikein hyvä. Fiilis oli ehkä vähän semmonen haastava, että joutui kamppailemaan siinä niinku retkassa, että pysyi siinä silleen rentona se vauhti. Vähän tuulta oli siinä. Oli kyllä varsinkin etusuoralla. Että se varmasti hidasti siinä jonkin verran. Jos olisi ollut nevalaisen Tapsa soittaa, pitää vastaan. Tuossa loppuverkalla tuli vastaan tuossa kisassa 6. tullut Sam Blake, jonka kanssa sitten siinä juteltiin ja kävi ilmi, että hänelle on toi suomalainen kestävyyshistoria aika tuttua ja sitä kautta sitten päädyttiin juttelemaan siitä, että mäkin sanoin, että noissahan se siistii, kun pystyisi tonni 5 rikkomaan ton Suomen ennätyksen ja okei, että kenellä se Suomen ennätys sitten on ja mä olin, no Pekka Vasalalla. Joo, Vasalahan voitti tuolla Münchenissä. Joo, niin voitti. Ja joo, hänellä on puhelimessa taustakuvana se, kun Vasala tulee Münchenissä loppusuoralle. Ja ai oikeesti. Yeah, it was great meeting you. Yeah. Do you have any greetings for the vlog? Do I have to speak Finnish? Yeah, sure. If you know any Finnish. Yes, sisu. Yeah. Finnish sisu. Team New Balance on... Joo. Nää kisat on nyt katseltu Team New Balancen puolesta, mutta ihan hyvät avaukset niinku. Ihan ok. No joo, no ihan ok. Se olisi nyt 5,5 tuntia aikaa siihen, kun kyyti lähtee lentokentälle. Ja voisi koittaa pakkailla tässä ennen kuin menee nukkumaan. Ja toivottavasti sitten sais edes muutaman tunnin nukuttua tässä ennen kuin lähtee. Mutta tosiaan vähän oli jo odotusarvonakin se, että kun on iltakisa ja aamulento, niin tästä tulee vähän tämmönen lyhkäinen yö. Joo, siinä vaiheessa kun oli pyörinyt sängyssä sen verran, että laski, että okei, tässä nyt enää 3 tuntia herätyksen aikana, niin alkoi vähän huolestumaan, että ehtiikö tässä nukkumaan ollenkaan, mutta kyllä se sitten siitä hetkestä sitten ei ollut kovin kauan mennyt, kun olin nukahtanut. Ja tässä nyt eilisen illan paras juttu oli se, kun me pyydettiin tämmöset aamiaisboksit tuolta respasta, koska kukaan muu ei saanut tämmösiä. Näin tuossa viime yönä unta juoksukisasta ja en tiedä silleen miten teillä menee, mutta mulla yleensä jos mä kisatilanteesta näen unta, niin se kisa siinä unessa melkein aina on silleen, että se kisa ei kulje yhtään mihinkään. Et siitä ei tule mitään, niin jalat on ihan tosi raskaat ja nytkin se oli silleen, että se oli 800 metrin kisa 200 metrin radalla. Mulla oli viimeinen kierros lähdössä, eli mulla oli vain 200 metriä matkaa maaliin, mutta tuntuu oikein, että jalat oikein uppoaa siihen rataan ja mä olin silleen, että ei tässä tule mitään. Että mä keskeytän tämän kisan nyt tähän näin ja se on varmaan jotenkin yhdistyy siihen, että kun nukkuu, niin keho menee silleen tunnottomaksi, ettei siinä rupeisi hirveästi liikkumaan siinä unen aikana, niin sitten kun samaan aikaan kun näkee unta sitten tämmöistä tosi fyysisestä suorituksesta, niin sitten se niinku tekee sen just, että siinä unessa tuntuu aina niinku jalat ihan tosi raskaalta. Mut
mua niinku kiinnostaisi kyllä kuulla, että jos haluatte laittaa kommentteihin jotain niinku teidän unikokemuksia silleen, että nimenomaan kilpailutilanteesta silleen urheilulajista riippumatta, mutta minkälaisia unia te olette siitä kisatilanteesta nähnyt sitten. Sitten tuli mieleen yksi juttu kanssa, mitä mä teen niin kuin aina oikeastaan, kun mä näen juoksukisasta unta, on se, että sit kun siinä juostaan ja jalat tuntuu ihan hirveän raskaalta, ei meinaa jaksaa nostaa niitä, niin mä käyn silleen niin kuin tälleen niin kuin nelinkontin ottamassa vauhtia. Et mä niin kuin otan tolleen niin kuin käsillä oikein vauhtia siinä juoksun aikana. Tänään on tämmönen kunnon yrittäjän päivä, että eka mä menen tonne pankkiin vähän hoitamaan pankkiasioita Jiirinne Filmsille ja sen jälkeen kuvataan sitten musiikkivideo. Do you just feel like there is no air left to breathe? Do you just wanna to be left outside the grid? It's all for sure, I didn't know. I wonder what it meant to be. On tää vaan aika hauskaa hommaa, että jotenkin aina jokainen kuvauskeikka on aina niin semmonen erilainen ja pääsee tekemään vaikka minkä näköistä. Se on tässä hyvänä puolena, kun tekee aina samassa mäessä noi vedot, niin pystyy sitten vertaamaan aiempiin. Ja nyt taisi kyllä olla kovin sarja noista vedoista, mitä mä oon tehnyt. Kilpailupaidat ja sitten pari tämmöistä edustuspaitaakin painatukseen. Ensi viikon keskiviikkona on Jyväskylässä nyt sitten GP-kisa. Sinne sitten saadaan sponsorit näkymään. Joitain kertoja mulle on sanottu silleen, että hei Joonas, sä et varmaan jännitä kisoja ollenkaan. Ja se on tullut mulle vähän silleen yllätyksenäkin, koska mulla on taustalla se, että mä oon niinku nuorena jännittänyt kisoja tosi paljon. Ja nykyäänkin mä jännitän kisoja paljon, mutta nykyään mä oon sitten varmaan kyllä sitten, missä se niinku ehkä tulee se, että miksi se näyttää, että mä en jännittäisi, on se, että mä osaan hallita sen kisajännityksen hyvin. Et sen takia niinku se mun ulosanti saattaa siinä kisapäivänä olla semmoista aika paljon semmoista rentoa. Mutta just niin kuin mä sanoin, niin nuorena mä oon jännittänyt kisoja paljon ja se on ollut semmoista niin kuin ahdistavaa jännitystä ja semmoista niin kuin kuluttavaa jännitystä. Että saattanut olla vaikka, että viikkoa ennen kisaa mulla niin kuin tulee jo semmoinen ahdistavaa fiilis, kun mä ajattelen silleen, että vitsi, että ensi viikolla pitää kisata. Toivois vähän niin kuin, että oispa se kisa jo ohi. Ja se niin kuin tuli just sitä semmosesta tavallaan epäonnistumisen pelkäämisestä, jonka sitten nykyään osaa silleen aika hyvin kääntää siihen, että kun menee kisaviivalle, niin päällimmäisenä ajatuksena on se, että näkee sen kisan semmosena mahdollisuutena onnistua. Mutta ei voi sanoa sitä, ettenkö mä ollenkaan pelkäisi epäonnistumista. Ja mä oon koittanut miettiä sille, että mitkä olisi semmosia vinkkejä, että mitkä on ne jutut, mitä mä teen silloin, kun mä käännän sen ajatuksen sitten pois siitä ja keskityn vaan siihen onnistumiseen siinä suorituksessa. Ja yksi juttu on semmoinen, mikä on helppo opettaa, ja se on tää. Eli silloin, jos huomaa, että alkaa tulemaan semmoista ahdistavaa fiilistä, ja huomaa ihan vaan, että keho rupeaa käymään vähän liian kierroksilla, niin silleen tulla niin kuin syvään hengittämällä sen kehon pystyy silloin rauhoittamaan. Ja se on ihan siis semmoinen niin kuin fysiologinen juttu, että sillä syvään hengittämällä keho rauhoittuu. Ja se sitten myös ehkä sitten auttaa myös siihen tavallaan ajatustenkin kasaan saamiseen, että siinä niin kuin hengittäessä on sitten helpompi myös ajatella sitä, niin kuin, että kääntää sen semmoiseksi positiiviseksi latautumiseksi. Ainakin mulla itsellä on silleen vähän niin kuin, vois kai sanoa, että silloin kun ottaa sen kehon haltuun, niin siinä hetkessä on myös helpompi ottaa se mieli haltuun. Joo, se olikin sitten doping-testaajat tuli kotikäynnille, otettiin verinäyte ja virtsanäyte ja tossa nyt ne keskeytti, mulla oli hyvä flow menossa tuossa opiskeluhommissa, mulla on nyt tänään on viimeinen päivä palauttaa noita opiskelujuttuja ja 00:30 mennessä pitää olla tehtynä ja tässä on nyt siis 4 tuntia aikaa sitten tehdä vielä noin.
Tässä on mut kutsuttiin tommoseen haastatteluun, mikä tehdään tuossa Harjulla. Just sopivasti mulle tuli sitten viesti, että ne vaatteet, mitkä mä vein painotukseen, niin ne on sitten valmiit, niin mä lähdin sitten hakemaan niitä, että ehtii just hakea ne ennen kun menen sinne haastatteluun, mutta tietysti mulla lähti sitten pyörästä ketjut irti. Pitää nyt koittaa korjata tässä. Matka jatkuu hetken verran ihan hyvin, mutta nyt ne lähti uudestaan ne ketjut sieltä paikoiltaan. Nyt on vähän tämmönen huono onne reissu, mutta nyt kun mä äsken ne jo laitoin, niin mä osaan kyllä laittaa ne nyt paremmin. Ei kun voi helvetti. Mun piti soittaa sinne, että tuun pikkusen myöhässä. Sen verran on ehtinyt vieraantua tuosta niinku ketjujen takaisin rattaille laittamisesta, että siinä meni hetken aikaa ja nyt kun se meni vielä tää toinen kerta kun ne lähti, niin ne lähti vielä eri tavalla niistä rattailtaan, niin nyt on sitten opittu 2 eri tapaa laittaa takaisin ketjut takaisin rattaille, eli soittakaa mulle jos tarvitte apua. Oli melkoinen seikkailu päästä tuohon haastatteluun, mutta kiva päästä aina tommosiin tilaisuuksia sitten. Ja hetken aikaa tässä Harjulla istuskelee ja lähden sitten verkkaamaan, niin mä teen tähän sitten päälle tuon avausteeni sitten huomiselle. Se on taas kisapäivä. Aamulenkki on heitetty ja on kyllä kiva, kun on näin lämmintä. Ja tässä nyt taitaa olla sitten vaan nää vain kotikisa-jutut, kun mua pyydettiin vielä tommoseen radiohaastatteluunkin sitten, niin toimittaja on tullut tohon parkkipaikalle vastaan. Jos sais semmosen niinku EM-halleissa sai semmosen juoksun sais osumaan tänne ulkoradoille, niin se vastaisi varmaan just sitä suurin piirtein 338. No miten muuten ne TV? Mies on kunnossa ja niin on myös kisaviikset, etkä aio noita ottaa eri starttia tänään pois. Kyllä nämä on nyt nimenomaan kisaviikset, että tää olisi meistä vauhtiviikset. Saksan kisaan suhtautui kokonaisuutena kuitenkin aika levollisesti, että vaikka jännitti kun se oli eka kisa, niin sitä kautta jännitti varsinkin. Mutta nyt tähän kisaan kyllä tuntuu, että nyt jännittää aika paljon, että tuntuu, että on ihan täpinöissä jo nyt, että katsotaan sitten kun mä vielä hörppään tuosta vähän kofeiinijuomaan, niin katsotaan miten tässä minkälaisessa pärinössä tuohon lähtöviivalle oikein mennään, mutta onhan tää nyt aika siistiä. Kyllä tätä on kaivannut tätä aina, että mikä on tää kesän kisafiilis, mikä nyt tuolta ruudusta näkyy. Just tuossa ennen kisaa sanoin Joonakselle, että itse viime vuonna päätin, että sit kun mennään alle 3.40 ei mennä 10 alle, niin ai että se tekee hyvää, kun 2 miestä pääsee. Se sitten mentiin kerralla 3.38, että oli kyllä. Miltä sulla tuntui kisa-aikana? Kisa-aikana aika lepposen ja lopussa kyllä pahalla. Hyvä poja. Kyllä että jännä kisa ja mulla ääni katosi. Kiitos. Se olisi eka aamu 338 miehenä ja on kyllä huikea fiilis tosta eilisen juoksun jäljiltä, että siinä keli oli tosi hyvä eilen ja sitten siinä vielä kotiyleisö ja se tunnelma oli tosi hyvä, niin oli kyllä hieno saada se onnistuminen tohon hetkeen, että siitä juoksusta itsestään voisi sanoa silleen, että vikalle kierrokselle kun lähdettiin, niin mä vilkasin sen verran kelloa, että mä ajattelin, että tosta ei ehkä enää mihinkään ihan huippuaikoihin ehditä. Mutta sitten toisaalta mulla kroppa tuntui semmoista tosi tuoreelta vielä, että ties, että vikakierros sitten myös tullaan kovaa. Se toi loppusuora oli kyllä melkoinen
näytelmä, että katoin tuosta vielä nauhalta sen, että mä olin niinku aika paljon vielä eellä, vajaa 100 metriä ennen maalia, että se niinku näytti siltä, että ei siltä Topi voi enää ehtiä ohi. Ja vaikka mä käyn silleen hyytynyt siinä loppusuoralla, niin se vaan ehkä kertoo just siitä, että Topi on vaan tosi vahva noissa niinku loppuväännöissä kyllä sitten. Että. Mut joo, toi tommonen 338-jalkunen tonni vitonen oli mulla laitettu niinku tän kesän tavoitteeksi. Niin se meni jo nyt tässä vaiheessa kautta, niin pitää nyt tässä varmaan alkaa kehittelemään sitten uutta tavoitetta tälle kesälle. Mutta ihan niinku kaiken kaikkiaan tuossa niinku tuolla kentällä oli ja mitä niitä kisoja pystyi seuraamaan, niin niinku lajista toiseen tuntui, että siellä tulee ihan huikeita suorituksia ja huippuonnistumisia. Niin pitää kyllä sanoa, että tässä niinku Suomen yleisurheilu on kyllä nyt tosi hyvässä nosteessa, että tehdään tästä superkesä. Ei muuta kuin tilatkaa tää kanava ja kyllä tulla juoksulla myös tykkäyksen ansaitsee tälle videolle. Ja eilisestä juoksusta vielä sen verran, että nyt meni kyllä ennätys semmosille lukemille, että tiedätte mitä se tarkoittaa. Ensi kesän EM-kisojen tulosrajat julkistettiin ja nyt tulee Enkka! Ei, Raitanen tuu, ei tuu! Ei se tuu. Ota se! Se ottaa Come on, Joonas, vielä! Perkele!